Ihmisoikeudet kuuluvat jokaiselle. Tiesitkö, että kaikilla alle 18-vuotiailla lapsilla on omat oikeudet? Ne on kirjattu YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen, joka on tehty turvaamaan lasten tarpeet. Siihen on laitettu kaikki, mitä lapsi tarvitsee hyvältä elämältä, koska lapsuus on itsessään tärkeä. Sopimuksessa valtiot lupaavat aina toimia lapsen, eli meidän parhaaksi. Ensiksikin, sopimuksessa taataan, että kaikki maailman lasten perusoikeudet toteutuvat, kuten oikeus elämään, eloon jäämiseen, kehittymiseen, oikeus suojeluun ja oikeus osallistumiseen. Nämä oikeudet kuuluvat kaikille maailman lapsille. Vaikka sopimus on ollut olemassa jo vuodesta 1989, on monia oikeuksia, jotka eivät vieläkään toteudu. Ei muualla maailmassa, eikä meillä Suomessakaan. Moni lapsi kärsii ruoan, veden ja terveydenhuollon puuttumisen takia. He ovat vaarassa menettää tulevaisuutensa jo lapsina. Ilman puhdasta vettä ihminen ei voi elää ja pysyä terveenä. Silti lähes miljardi ihmistä, siis melkein 1000 miljoonaa ihmistä, joutuu pärjäämään ilman puhdasta vettä. 5000 lasta kuolee joka päivä likaisen veden takia. Suomessa tätä on vaikea tajuta ja nähdä, koska nämä ovat hiljaisia kuolemia, joista me emme kuule. Ne eivät kiinnosta mediaa, mutta ne tapahtuvat oikeasti joka päivä. Lapsen oikeuksien sopimuksen myötä monet lapset ovat saaneet mahdollisuuden käydä koulua. Koulutus on paras sijoitus lapsen tulevaisuuteen. Koulu merkitsee muutakin kuin lukemista ja laskemista, sillä koulussa lapset oppivat huolehtimaan itsestään. Koulu vahvistaa meitä, koska mitä enemmän meillä on tietoa, sitä paremmin me osaamme toimia. Koulutus antaa kaikkialla maailmassa lapsille vahvan suojan kaikkia hyväksikäyttöä vastaan. Silti miljoonat lapset, joista enimmistö on tyttöjä, eivät pääse kouluun. Myös vähemmistöryhmiin kuuluvien tyttöjen ja poikien tulisi saada opetusta omalla äidinkielellään. Jokaisella lapsella on oikeus turvalliseen elämään. Silti monet lapset kokevat väkivaltaa, riistoa ja hyväksikäyttöä. Lapsia pakotetaan myymään itseään ja heillä käydään kauppaa. He joutuvat tekemään rankkaa ja vaarallista, lapsille sopimatonta työtä. Sodissa ja kriiseissä lapset ja naiset kärsivät usein eniten. Koti ei ole kaikille turvallinen. Tiesitkö, että Suomessakin arviolta jopa 200 000 lasta vuosittain kohtaa väkivaltaa kotonaan? Näin ei saisi olla.
Valtiot ovat lapsen oikeuksien sopimuksessa sitoutuneet suojelemaan lapsia ja rakentamaan heille turvallisen ympäristön. Valtioiden pitää ottaa lapsen etu huomioon kaikessa lapsia koskevassa päätöksenteossa. Suomessa monet lapsia koskevat päätökset tehdään kunnissa, lähellä meitä. Poliitikkojen päätökset, vaikkapa talouteen liittyvät, saattavat vaikuttaa paljon myös lapsiin. Esimerkiksi, kun Suomessa laskettiin alkoholiveroa, eli alkoholista tuli halvempaa vuonna 2003, huostaan otettujen lasten määrä kasvoi. Maailman valtiot ovat sopineet, että lapsella on oikeus sanoa mielipiteensä asioista, jotka koskevat häntä itseään ja hänen elämäänsä. Meidän ääntämme on kuultava kotona, koulussa ja yhteiskunnassa, eli siellä missä me asumme ja olemme. Lapsen mielipiteellä on merkitystä. Lapsi on usein oman elämänsä paras asiantuntija. Kun päiväkodin tai koulun päivärytmi on suunniteltu yhdessä lasten kanssa, kaikki voittavat. Jag tycker det var jättebra. Nej, men om vi gör så att alla får säga vad man liksom tycker, att alla inte talar på varandra. Om vi börjar här så går vi runt. Vet du, Kouluissa on monia mahdollisuuksia päästä osallistumaan ja vaikuttamaan. Ne ovat ikään kuin lasten ja nuorten valtakuntaa. Lapsilla on oikeus saada tietoa. Teknologia ja internet luovat koko ajan lisää mahdollisuuksia, mutta myös erilaisia vaaroja. Lapsia täytyy suojella myös nettimaailman vaaroilta. On tärkeää, että kaikki lapset ja aikuiset tuntevat lapsen oikeudet. Jos me emme tiedä meidän oikeuksistamme, me emme osaa vaatia niiden toteutumista. Tämä on meidän maailmamme, ja minä ainakin haluan, että kaikki oppivat, että jokaisella maailman lapsella on samat oikeudet hyvään elämään. Minulla, sinulla ja hänellä.